好不好？Kaitsu, minuutti pisteisiin. Puolustukset tosissaan sitten. Loppuun asti. Hienoa. Hyvä näyttää Kaitsu. Se on vaan runtonut sen lopussa. Mitä? Sä runtonut maistaa kuristus sen lopussa. Mun kädet oli jo niin väsynyt. Ah, niin sä vittynyt sitten vähän apottaa. En miekki. Jos olisi aikaisemmin ollut, sit olisin voinut tuoda, mutta minä noin lopussa osyttää. Hyvän näköistä. Liikettä vaan. Hyvät näyttää Kaitsu. Älä anna sitä vasenta jalkaa sieltä. Et anna sitä vasenta jalkaa sieltä kaivaa sitten. Kaksi ja viisi jäljellä. Hyvä. Scramble vaan Kaitsu, scramble vaan. Ja päälle sieltä Kaitsu, kasan päälle. Kasan päälle Kaitsu, puut sieltä kasan päälle, et jää sinne alle. Nyt Kaitsu, yksi huukki saa mennä, toinen huukki ei saa mennä Kaitsu. Yksi huukki saa mennä, toinen ei saa mennä. Leuka rintaa ja puolustat toisella kädellä toista huukkia. Arkana Kaitsu, minuutti aikaa enää, 0-0. Et anna toista huukkia. Arkana vaan, toi ei tuu, toi ei tuu.
Blokkaa. Leuka rintaa. Hyvä. 45 sekkaa enää kaitsu. Tappelet jatkoajalle sen. Se ei oo kaulalla, et anna mennä kaulalle. 40 sekkaa. Skrämpilee sieltä kaitsu, skrämpilee vaan. Älä nousee. 35 sekkaa. Taistele kaitsu. Loistavaa. Taistele. 25 sekkaa, 0-0 on. Ota siihen liittyy 20 sekkaa. Paino sen käden päälle, et anna toista huukkia kaitsu. 15 sekkaa. Loppuun asti tää tilanne kaitsu. Ei tuu mitään, 10 sekuntia. Loppuun asti kaitsu. Et anna mitään sieltä, 5 sekuntia. 5 sekuntia, jatkoaika on siun.